Nosta jalkatuki. Säädä reisituki niin, että kun olet penkissä, polvet lonkat asettuvat yhdessä asteen kulmaan. Aseta penkin korkeus vaakatasolle. Aseta jalat tuen päälle. Takamus kiinni putkeen. Lantio neutraalissa, toinen käsi niskan takana, toinen vatsalla. Pää irti penkistä, aktivoi syvä vatsalihas, lantion pohja. Ulos hengitys, nosta ylävartaloa. Pyöristä yläselkää lantio neutraalissa. Sisään jarruta hitaasti yläselkäpenkkiin. Ulos liuta etumaisia kylkiluita kohti napaa, lantiota hengitä sisään jarruta vatsalihaksilla. Ulos pyöristä selkää leuka lähellä rintakehä, sisään jarrutus. Ulos pyöristä yläselkää, sisään vaida toinen käsi tukemaan päätä. Ulos hengitys pyöristä ylävartaloa, lantio neutraalissa. Sisään jarruta yläselkä penkkiin. Ulos liuuta etumaisia kylkiluita kohti napaa lantiota, sisään jarruta alas. Ulos nosto vatsalihaksilla. Jarruta sisään hitaasti alas. Ulos lantio neutraalissa. Hengitä sisään, jarruta alas. Ulos nosto. Hengitä sisään jarruta vatsalihaksilla. Ulos aktivoi syvä vatsalihas lantion pohja. Sisään jarruta vatsa leveä litteä. Ulos syvät lihakset aktiivisena. Sisään jarruta lantio neutraali. Nosto vatsalihaksilla. Hengitä sisään jarruta alas. Hengitä ulos aktivoi syvä lantion pohja. Sisään jarruta pidä vatsalitteänä. Ulos nosto. Jarruta sisähengittäen, pidä kylkilut alhaalla. Ulos, lantio neutraalissa. Sisähengitys, jaarrutus. Pidä pakarat, takaret mahdollisimman rentona. Aktivoi vatsaliasten avulla itseäsi ylös. Pyöristään selkää. Sisään jarruta. Nouse ylös. Hyvä.